Oi vitsi, kun hyvä. No hei vaan, se on suurleuka täällä ja testataan kaljaa, koska kaljalasi on tyhjä, niin pitää se täytettä saada. Taas näitä Support Ukraina-kaljoja, mutta varmasti on hyvää tavaraa. Voi olla puolalainen Raduka, Köyriälä, Tappele, DDH, Neipa pitäisi löytyä täältä. Ja tämä on aika maltillinen 6,3 ja 22 grammaa humalaa litrassa, eli 11 grammaa on tähän tölkkiin saatu humalaa. Se on aika paljon. Vettä ohramallasta, kauralastuja vehnämallasta, kauramallasta, humalaa ja ne humalat on Nelson Sauvin Sabro Mosaic Enigma. Ja totta kai hiivaa. Tölkki on oikeastaan ihan asiallisen näköinen. No oikeastaan, siis vaikka tuossa nyt on kaikkein hieno, niin toi tulivuorimaisema, toi on oikeasti pirun tyylikäs. Kyllä toi on tyylikäs. Mutta et miten se kaljaan liittyy, niin en tiedä. Hieno näköinen kuukin siellä tuota paistaa. Ja nyt on tilanne päällä, mie ryppään tai ei vaan siis juon tämän kaljan tästä pois. Katsotaan ensin väriä, sehän on todella sameeta tavaraa. On muuten, nyt on pirun hyvän näköinen. On muuten, ja tuoksu tuli jo nyt tänne aivan älyttömän hyvä, tämmönen kunnon mehustelun tuoksu. Ja sitähän se on lähempääkin. On. Nyt on muuten kiva. Tää on erikoisen oloinen tämmöseksi mehusteluneipäksi, koska tässä on ne kaikki puolet, mitä mehusteluneipäs pitää olla. Mut sit tässä on mukavan semmonen pikkasen ärhäkämpi, vähän tuota, kevytsen muotoilen, vähän tiukempi maku. Hyvä semmonen katkero löytyy ja purasee. Ja tää on just se, että tää on mehua alusta ja lopusta ja vähän puolivälistäkin, mut puolivälis on just sellainen kunnon katkeron purasu. Ja se on sopivan nopea, se tekee tosi mielenkiintoisen tässä. No, on kyllä älyttömän hyvä. Toki ehkä itse on vielä enemmän näitä mehumiehiä, että sikäli. Mutta tää on todella piristävä, mukava poikkeus siellä säässä. Nyt on onnistuttu. Tää on hyvän makunen ja alkoholiprosentti, se ei ole järin kova, mutta se on sopiva oikeastaan. Ei tarvis enempää. Kasipinnaseen alkaisi olla jo vähän sellaista tietynlaista väkevyyttä ja tuimaa makua. Miedompana voisi olla vetinen. Tää on hyvin roteva. Rotevahko oikeastaan maulta. Ei nyt hyvin roteva, mutta siis sellainen sopiva roteva, sanotaan se näin päin. Selkeä makuinen, mukavia humaloita. Sabro löytyy ihan heittämällä. Hyvää mallasta. Siinä on saatu se valtainen ja humalainen maku kivasti. Siellä on pientä kevyttä hedelmää, mutta ei ihan älyttömästi. Ja se mukava happamuuden ja katkeruuden purasu löytyy rankasti. Lopussa on oikeastaan aika pitkälti samoja makuja, jotka hälvenee ja on niin kuin selvästi tunnistettavissa jälkimaukset. Ei missään nimessä puhuta varsinaisesta mausta, vaan se on se jälkimakusetti. Täällä on muuten virolainen vastaavan tyyppinen tämmönen Ukraina-kalja. Tää on Session IPA ja tää ei ollut kyllä mitään IPAa nähnytkään. Se oli niin katkera laagermainen kuin vaan voi olla, että hyi saakeli. Mutta tää on onnistunut. Hyvä Raduka, hyvä puolalaiset. Puolalaiset ja ukrainalaiset tietysti on naapureita keskenään ja kavereita. No tää on kyllä onnistunut. Toivottavasti tästä nyt on oikeesti jotain rahaa mennyt Ukrainaankin, että ei nyt ole ihan turha. Joo, hyvä bisse. Mukavasti makuja. Raikkauttakin jopa. Ei tunkkanen. Sopiva mehukas. Sopivasta oikeastaan kaikkeen. Mut siltikin jotenkin taas vähän silleen jää vaiheeseen. Vähän piippuu. En tiedä miten. Mut erittäin mukava juoda ja näillähän me päästään ihan heittävään 7,80. Siinä pitäisi vielä olla joku semmonen, sellainen joku oikein, oi vitsi kun hyvä, niin nousisi aika rankasti. Mutta ei tässä ole mitään vikaa, ei siis ole ollenkaan mitään vikaa. Aivan loistava tuote. Joisin toistekin. Hei, kiva kun katselit tämän otsikkoiden, näytäisi joskus muin.